Moi! Hyvää joulua kaikille ja mä toivon, että jokaisella loimaalaisella olisi mahdollisuus viettää joulu ja nämä juhlapyhät läheistensä kanssa. Moi ja hyvää ja rauhallista joulua ja mun toivomus on, että Aaltosen menee tänään treffit hyvin ja hän ehkä saisi tyttöistä. Hyvää ja rauhallista joulua ja me toivotaan ja minä toivon, että me saadaan lisää jäseniä Team Faijaa.